Morjesta kaikille, tässä Karvakasa, kaikkien koirakaveri. Tervetuloa kanavalle. Mä oon tehnyt sellaisen havainnon, että ihan viimeisen parin vuoden aikana on tosi paljon kansainvälisellä tasolla alkanut ilmaantumaan semmosia transsukupuolisia ihmisiä, ketkä puhuu transaktivisteja vastaan. Vielä mun aikana tämmösiä ei ollut ollenkaan. Tää on aika uusi juttu, että mä esimerkiksi YouTubessa seuraan useita transkriittisiä transsukupuolisia, ja kun katsoo, että koska heidän YouTube-kanavat on perustettu, niin ne on kaikki perustettu joko vuonna 2015 tai 2016. Eli tää on ihan vasta viimeisen parin vuoden aikana ilmaantunut tää koko ilmiö. Ja mä oon aika paljon kattonut heidän videoita, ja kaikilla näillä kanavilla on tosi pitkälti sama sisältö. Eli siellä toistuu samat teemat pikkasen eri tavoin. Ja tässä alkaa selkiytymään aika voimakkaasti se, että minkä takia meillä on transaktivismia vastustavia transsukupuolisia. Ja mä kerron nyt tässä videossa ne kaikista yleisimmät syyt, mitkä jatkuvasti nousee esiin. Ensimmäinen syy on se, että nämä transaktivistit on suoraan sanoen hulluja. Ja he saa kaikki transsukupuoliset näyttämään valtaväestön silmissä hulluilta. Lyhyesti sanottuna siis transaktivistit, ne ei elä samassa todellisuudessa meidän kaikkien muiden kanssa, vaan he on jossakin ihan omissa maailmoissaan. Heillä on semmoinen oma ideologia, mihin he uskoo, ja se ei oikein perustu todellisuuteen, se koko ideologia. Ja asiahan on niin, että jos henkilö on transsukupuolinen, niin se ei tarkoita sitä, että hän ei olisi muilla tavoin normaali ihminen. Että hänellä ei voisi olla normaali todellisuuden taju tai normaali järki. Ja monet transsukupuoliset, he ei pidä minkäänlaista numeroa heidän omasta transsukupuolisuudesta, vaan he käy läpi sen sukupuolen vaihdosprosessin ja sitten he vaan jatkaa elämää. He katoaa normaalien ihmisten joukkoon ja he ei erotu sieltä yhtään mitenkään. He ei halua erottua sieltä. Se oli juuri se syy, että minkä takia he kävi koko sen sukupuolen vaihdosprosessin läpi, koska he halus tulla normaaliksi naiseksi tai mieheksi ja elää normaalia elämää. Mutta nyt sitten kun transasioista puhutaan julkisuudessa, niin äänessä on ainoastaan tämä pipipääosasto. Ja nyt nämä normaali transut on ihan täysin kyrpiintyneitä tähän, että valtaväestön silmissä transsukupuolisuus on yhtä kuin neljännen aallon intersektionaalinen feminismi ja siihen kuuluva ajattelutapa. Ja he ei allekirjoita tätä ajattelutapaa, koska he on tavallisia ihmisiä, niin kuin kuka tahansa. Ja nytten he on halunnut perustaa näitä tämmöisiä blogeja tai YouTube-kanavia, koska he haluaa näyttää maailmalle, että minä olen transsukupuolinen, tältä näyttää transsukupuolinen, ja mä oon ihan samanlainen kuin teki. Mä ajattelen ihan samalla kuin tekin, siitä huolimatta, että mä oon transsukupuolinen. Ja seuraava syy, minkä kanssa tosi monilla transsukupuolisilla on ongelma, on tää niin kutsuttu muun sukupuolisuus. Ja tää on kanssa aika uusi ilmiö. Et vielä mun aikaan ei puhuttu mistään muun sukupuolisuudesta. Tämä koko muun sukupuolisuusilmiö on posahtanut handuihin ihan nyt viimeisen parin vuoden aikana. Tämä muun sukupuolisuus, eli toiselta nimeltään ei-binäärisyys tai englanniksi non-binary, tarkoittaa sellaista, että ihmiset kieltää biologisen sukupuolen olemassaolon ja he on sitä mieltä, että sukupuolia on olemassa tyyliin satoja tai tuhansia tai jopa satoja tuhansia. Ja tää on se asia, jonka kanssa tosi monilla transsukupuolisilla on ongelma. Koska tosi monet nämä muun sukupuoliset käyttää itsestään nimitystä trans. Eli he puhuu ei-binäärisistä transihmisistä. Ja tää ärsyttää transsukupuolisia todella paljon, koska transsukupuolinen nimenomaan uskoo binääriseen sukupuoleen. Eli siis, että sukupuolia on kaksi. Binäärinen sukupuolikäsitys siis tarkoittaa sitä, että sukupuolia on vain mies tai nainen. Ei ole olemassa välimuotoja. Ja transsukupuolinen nimenomaan haluaa olla vastakkaisen sukupuolen yksilö. Transsukupuolinen ei koe, että hän olisi jotakin epämääräistä sukupuolta, vaan juuri se on se syy, että minkä takia ihmiset haluaa käydä läpi sen sukupuolenvaihdosprosessin, koska he haluaa tulla vastakkaisen sukupuolen yksilöksi. Ja nyt sitten tämmöiset, että on tämmöisiä ihmisiä, ketkä ihan tahallaan haluaa sotkea koko sukupuolen käsitteen, niin he kutsuu itseään transihmisiksi, niin nämä oikeat transihmiset ei tykkää tästä yhtään. Ja kolmas asia, jonka kanssa transsukupuolisilla on yleisesti todella iso ongelma, on tämä translapsi-ilmiö. Ja tästä on nyt tullut maailmalla ihan hirveän iso haloo tästä translapsihommasta. Ja tosi monet transsukupuoliset vastustaa tätä ihan ehdottomasti. Ja mä kävin läpi syitä mun edellisellä videolla, mutta lyhyesti sanottuna nyt siis
No, tämähän on ihan ilmiselvää, että minkä takia jonkun pikkulapsen transpuheita ei pitäisi ottaa vakavasti, koska pikkulapset sanoo ihan kaiken näköistä, ja tyyli joku esimurrosikäinen tai pikkulapsi, niin ei se voi päättää tämmöisistä asioista. Sukupuolen vaihdoshoidot on peruuttamattomia, että ei me voida jollekin kehittymättömälle pikkulapselle, jonka identiteetti ja maailmankuva on täysin kehittymätön, niin ei sellaiselle voida antaa peruuttamattomia hoitoja, jotka muokkaa hänen kehoa, tekee hänet lisääntymiskyvyttömäksi. Tämä on ihan maalaisjärkeä. Ja toisekseen peruuttamattomien transhoitojen antaminen pikkulapselle on ihan oikeasti vaarallista, koska tutkimusten mukaan 80% semmoisista lapsista, jotka on käynyt transtutkimuksissa sukupuolidysforian takia, niin kasvaa siitä ulos teininä. Ja tässä luvussa on mukana ainoastaan ne lapset, ketkä on ollut jossakin tutkimuksissa. Et todellisuudessahan meillä on tosi paljon semmoisia lapsia, ketkä saattaa väittää kivenkovaan olevansa oikeasti jotakin toista sukupuolta, tai jotka kokee jonkin sortin dysforiaa, mutta he ei koskaan päädy hoitoihin asti. Ja he vaan tosta noin vaan kasvaa siitä ulos sitten teininä tai nuorena aikuisena. Elikkä todellisuudessa se luku lapsista, ketkä kasvaa kokonaan ulos sukupuolidysforiasta, on lähempänä 100%. Ja tämä on hälyttävän suuri luku. Eli jos me aloitetaan sukupuolenvaihdoshoidot jollekin lapselle, niin me otetaan ihan järkyttävän suuri riski, että se lapsi katuu niitä hoitoja myöhemmin. Puhumattakaan sitten kaikesta henkisestä kieroutumisesta, mikä aiheutuu siitä, että lapsi joutuu vähän niin kuin elämään salassa ja salailemaan sitä todellista sukupuolta koko ikänsä. Ja neljäs syy on se, että transsukupuoliset on ihan oikeasti huolissaan siitä, että mihin me ollaan menossa. Kun yhteiskuntatasolla kaikki tämä tämmöinen sukupuolisekoilu ja sukupuolen häivyttäminen ja termien häivyttäminen ja kaikki tämmöinen, niin tämä alkaa olla mennyt jo ihan liian pitkälle. Ja pakosti tulee miettineeksi, että miltä tuntuu olla tyyliin lapsi tällä hetkellä, että miten pahasti tämä sotkee ihmisten ajatusmaailmaa, käsitystä itsestään, omasta sukupuolestaan, vastakkaisesta sukupuolesta, että miten pahasti tämä vääntää kieroon ihmiset. Ja tässä on myös riskinä se, että jos me nyt ihan oikeasti aletaan vapauttamaan näitä transhoitoja ja antaa niitä kenelle tahansa, myös niille, keiden ei siihen pitäisi ryhtyä syystä tai toisesta, tai että me annetaan niitä pikkulapsille, niin tässä on se riski, että ihan lähivuosina alkaa tulemaan tosi paljon katumistapauksia. Eli valtaväestön silmissä transhoidot saadaan näyttämään oikeasti vaarallisilta. Mä oon sitä mieltä, että valtaväestön kanssa kannattaa ihan aikuisten oikeasti olla väleissä. Et kun miettii, että transsukupuolisuuden esiintyminen väestötasolla on 0,3–0,5%, ja tyyli homoudenkin esiintyvyys on 2%. Elikkä sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt on oikeasti ihan mitättömän pieni joukko väestöstä. Ja jos valtaväestö on sitä mieltä, että me ollaan haitallista sakkia, niin no, heillä on ihan valtava määrä enemmistö, joten meidän kannattaa ihan oikeasti olla heidän kanssa väleissä. Ja NS-perusheteroista tosi moni ei vaan ihan yksinkertaisesti ymmärrä, että mistä transsukupuolisuudessa on oikeasti kysymys, tai että mistä homoudessa on oikeasti kysymys. Joten sen takia meidän pitää antaa heille asiallista tietoa. Ja nyt kaikki tällaiset sekoboltsit ei ihan oikeasti edistä meidän asiaa yhtään. Ja tämä on se syy, minkä takia on alkanut paljon nousemaan sellaisia transsukupuolisia, ketkä puhuu transaktivisteja vastaan. Tämä on loppupeleissä tosi yksinkertaista. Eipä muuta tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Hyvää päivänjatkoa, nähdään taas.